Hei, minä olen Tupemummo. Tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on osa uutta sarjaa nimeltä Tupemummo seikkailee Lieksassa. Tänään seikkailen Kolilla ja Koli sijaitsee Pohjois-Karjalassa Pielisen rannalla. Matka Kolille Lieksan keskustasta on 90 kilometriä ja talvella jääteitä 45 kilometriä. Kolille pääsee Lieksan satamasta autolautolla tai kantosiipialuksella. Mutta minä ajelen autolla ja nyt aloitetaan matkan teko. Nousepa tässä vähän jaloittelemaan ja ihailemaan Pielisen pintaa. Onneksi ei tuule kovaa. Ja tuolla se Koli nyt näkyy. Sinne pitäisi minun päästä. No niin, nyt olen Ahvenisen sillalla. On melko tyyni Pielisen pinta. Aika korkea on tämä koulutus. Ihan pelottaa. Täytyy kävellä tuohon kioskille nyt. Sais jäätellä siitä. Aurinko paistaa. Voi harmi, kun mulla unohtui ne aurinkolasit tuonne autoon. Se on vähän vaarallista kävellä, kun ei ole suojatietä. No niin, sainhan minä jäätelö viimeinkin. Täällä Ahvenisella on näin hyvä palvelu. Hyvä. No niin, sitten lähden matkaa jatkamaan. Nyt olen saapunut tänne Kolin kansallispuistoon, eli Pirun kirkolla käväsen ensin. Voisitte laskea nämä porukkaan paljon. Onko tämä jyrkkä? Koli ei oikein tykkää tästä. Nyt alkaa seikkailu Pirun kirkkoon, jos pääsen sinne asti. Hankala. Hankala mennä. Okei. On aika pimeä. Isoja kiviä. Oi oi oi. Ei näy Pirua. Tuolla kyllä joku näkyy. Tuolla lampun kanssa on tulossa. Olisiko se heiluttelee lamppua tuolla? On siellä joku. Voi. No niin, täällä on vielä jatkuu ja tuossa on kyllä semmonen lohkari, että pelottaa, ettei pää. Tuonne asti en kyllä lähde. Siellä on ihan lankut ja siellä se varmasti on se ihan oikea Piru. Eipä näy siellä. Onpa tämä hieno paikka. Tosi hieno. Mistähän tää kirkko on saanut nimensä? On kirkko tämän nimi. Täällä näkyy Erno Järnefeltin kirjoittama runo, mutta kun tästä ei saa oikein mitään selvää. 1800
93 vai mitähän tämä olisi. Joo, ei mitään selvää saa tästä. Mutta olen kuullut, että täällä on hänen kirjoittamansa runo. Oi. Hyvinhän minä selvisin sieltä. On se kyllä aikamoinen paikka. Eikä pirukkaan vielä vienyt minua sieltä. En ole sentään niin paha ihminen. Ottaa se vähän henkeä. 79 rappusta on tässä. Ja vielä pitäisi tuonne nousta. Mutta hieno paikka ja hienot on maisemat täältäkin. Ihan. Nyt olen Kolin satamassa ja tuoltahan se autolautta tulee. Tuolla olisin päässyt tänne. Ai, kerrankin tuli nytten Pohjois-Karjalaan kesä, jota on odotettu. Ihana ilma. Täällä on kyllä vilskettä. Pikkusen. Autolautta kulkee tällä viikolla eka kertaa. Onkohan se toinen päivä, kun kulkee nyt tätä väliä. Siellä on maisema hissi ja tuolla me varmaan käy ajelemassa. Joskus nuorena minäkin täällä kävin laskittelemassa paljon ja täällä on huippuhyvät rinteet. Parhaita Suomessa. Täällä näkyy rinteitä tuolla yllä. Ja siellä pienenä. Joo, täytyy mennä tuonne Ukkokolille nyt ylös ja käydä sitten tuolla hissillä alhaalla vielä. Hei, nyt olen tässä Kolin keskustassa. Näkyy olevan kauppa ainakin tuossa. Tuossa on viitta Ukkokolille. Menemme hissillä ylös. No niin. Nyt olemme ylhäällä. Katsotaan mitä opasteet sanovat tuossa seinässä. Siinä on Kolin hotelli. Näköala paikalle me lähdemme nyt suunnistamaan. Siellä on rappuja paljon. No niin, lähden nousemaan nyt tuonne Ukkokolin huipulle. Aika hyvältä näyttää nuo raput. Mutta yritän 300 metriä on näköjään sinne tuossa viitassa. Kukahan se työntäsi minua täältä ylös? Oli tämä taitaa olla se Jyrkin kohta. Urakka suoritettu heti. Todennäköisesti nyt olen tässä Kolin korkeimmalla kohdalla. Eli Kolin vaaran korkeus on 347 metriä ja Pohjois-Karjalan korkein vaara. Menen tuonne näköalatasanteelle. Vähän filmataan Pielisen saaristoa. Nyt on niin paljon tässä vaellettu jo, että on pakko syödä välillä sämpylät. Ja siellä on niin hienot upeat maisemat.
Täytyy ottaa vähän energiaa tässä. Joo. Ne jaksaa vielä oikeaan ruokapaikkaan. Jännittää. Mitähän varten se pysähtyi tuohon? Oi. Ui. Olen joskus käynyt tässä, mutta siitä on kyllä pitkä aika. Silloin kun lasketeltiin. Nyt ihana vilposta on täällä nyt. Mennäänköhän me tuohon järveen? En muista. Eiku kävinhän minä tuossa tullessa. Minun on pakko jäädä tästä pois vähäksi aikaa. Ei saa tuota kuulemma tulla samassa hississä takaisin tai tuolissa. Mitenköhän ne saisi minut pois täältä jo? Tämä nyt jumittuisi tänne. Helikopterin vaan ne tulisi hakemaan. Tämähän on pitkä matka. Aika jyrkkiä nuo rinteet on tuossa. Sieltä vaan piti tulla alas. No nyt häämöttää tuolla katto. Jännittää, pääsenkö minä pois tästä tuolista. En meinannut päästä pois tuolta hissistä. Rupes vähän heittämään. Aika maala. Retki on tehty Kolin huipulla ja olen ylpeä itsestäni, kun pääsin tuonne ylös asti. Ja nyt istahtin tähän hotellin rapun juurelle. Täällä on ravintola, grilliä, pizzakahvila ja sitten täällä on kylpylä, eli Kolin Relax Spa. Kylpylä. Luontokeskus on tuolla kauempana ja retkitupaa ja kaikkea täällä olisi vielä näkemistä, mutta ei yhtenä päivänä kerki. Nyt lähdemme tuolla hissillä alas ja piipahdamme lomapäiville. Tässä on Lomakolin rinteet. Aika julkaltahan nuo nämäkin näyttää. Ja nyt me lähdetään etsimään ruokapaikkaa. Alkaa jo kyllä vähän huikoa. Nyt tulin tänne Kolin portille, joka on juon puolella. Ei oo Lieksaa. Käydään katsomassa, onko siellä mitä hyvää ruokaa. Tämmöisen annoksen sain täältä Kolin portista. Tämä on leivitetty porsaanleike. Piti olla no on se varmaan kermaperunoilla, katsotaan. Joo, oi mahtava mikä annos. Jaksankohan. Ups. Nyt on Kolilla käyty ja seikkailtu. Mummo on vähän puhkinut. Nähdään sitten seuraavan kerran. Hei hei!